Lähes kaikki suomalaiset keräävät bonusta päivittäistä ruokaostoksistaan. Netissä tämä ei ole ollut mahdollista. Ostohyvitys.fi on ratkaisu tähän. Ostohyvitys.fi-palvelun kautta saat bonusta yli 450 suomalaisessa ja ulkomaisessa verkkokaupassa. Bonusten kerääminen on vaivatonta. Liity ostohyvitykseen ilmaiseksi. Klikkaa ostohyvitys.fi-sivustolta haluamaasi verkkokauppaan ja tee ostokset normaalisti. Saat bonukset rahana pankkitilillesi. Olen ollut ostohyvityksen jäsen 9 kuukautta ja olen todella tykännyt palvelusta. Matkustan paljon. Kun bonukset hotellista lennosta ovat hyviä, olen ansainnut jo 130 € ostohyvitystä. Lähes 100 000 suomalaista käyttää jo ostohyvitystä. Tutustu sinäkin, liity ilmaiseksi ja saat 5 € liittymisbonuksen.